ja tervetuloa mukaan mun maanantai-päivään. Mä istuin aamun tuossa ulkona auringonpaisteessa, editoin tämän päivän vlogin ja nyt kun mä lopetin työt, niin siellä meni pilve. Eli hyvä, että hyödynsin aurinkoisen ajan ja tein pihalla töitä. Nyt ihan ensimmäisenä mä pistän keittiön kuntoon. Ja näin, keittiö siivottu. Motivaatiokahvit juotu ja mä tulin siihen lopputulokseen nyt, että terassinpesu. Kahtokaa tätä siitepölyä. Tämähän on kyllä kans niinkö pieni operatsuuni. Kaikki nää pois täältä. Mä just tajusin, että mä ihan turhaa vien noita tuoleja ja huonekaluja tuolta pois, koska mä voin ne pestä samalla siitepölystä. Eli siis kaikki pehmusteet vaan pois ja matot. Rasse oli kaverin kanssa, no taisi olla reilu tunnin uimassa. Nyt kaveri lähti kotia ja tuli läpsystä vaihto, tuli toinen kaveri Rasselle. Nyt kanakastike, riisi ja salaatti. Varopailma. Otetaanpa täältä kurkkua, tomaattia, salaattia. Päivän toinen keittiön siivous. Ja näin. Astianpesukone pyörimään ja vähän pöytiä pyyhkäsin. Nyt voi lähteä taas pihalle. Kattelin tässä tätä terassia, että täällä niinku edelleenkin näkyy tommosia siitepölyjämiä. Esimerkiksi täällä, tossa, tuolla näkyy mutta ihan hirveästi, niin mä
Mistä sinä tulit? Mopiin ja siellä mopilla otan nuo siitepölyt, niin sit mä kannan kamat takas. Mietin, että pitäisikö mun kokeilla sitä pyöreätä mattoa tähän. Ja sitten se isompi matto tonne. Pitäisikö pruuvata? Ja sitä tälleen sormia napsauttamalla. Laitetaanpa tähän kaikki paikoille. Ja näin. Voi vitsikö on hyvä ja nätti. Ja tää matto on paljon parempi tässä näin. Voi vitsi, onpa kivaan näköön. Nyt ihan rehellisesti, kun mä sanoin, niin mun tekisi mieli mennä hakea kahvikuppia ja mennä tonne vaan maate, mutta tää kaikki on vielä tekemättä. Aiku kivan näköinen. Kahvitauko. Oho, sitten vielä tää viimeinen pätkä. Nyt on grillipesty, ruokapaikka, hengailupaikka ja toi. Voi vitsi, kun tulee kivaan näköinen nyt, kun pestyttää terassia, kaikki puisteltu ja siitepölyt pois ja grilli puhas. Rasse ja kaveri ajaa tossa pyörillä. Rasse, muista sitten, että aina pitää välillä tehdä semmoistakin, mitä ei ehkä itse haluaisi. Mutta jos kaveri... Niin, mutta jos kaveri... Sitten yritys saada yksin puisteltua tuo jäätävä iso ja raskas matto. Plus mä tuun mahdollisimman kauas terassista, ettei nuo siitepölyt ole heti takaisin tuolla terassilla. Oi jestas, missä pölyt. Oh my god. Mihin saa kulutettua päivän hyvin? Terassin pesuun ja siivoukseen ja uudelleenjärjestely, mutta katsotaan sitä, että näyttää ihan käydäs kurkkaa vielä saunatyömaalla. Täällä on tekemistä sitten, kun sinne asti päästään, että saa alkaa
puita keräileen pois, mutta voi vitsi. Täällähän on niinkö, vois sanoa, että hyvällä mallilla. Nyt ei puutu paneeloinnista enääkö tuolta ylhäältä tommonen pikkusoira. Ja sitten tässä alhaalta nää. Vitsi, pahimmoilleen jäi vielä tää talonpää täällä kesken. Ehkä mä jätän tää ihan suosiolla huomiselle. Mä lähden nyt hakemaan Nellaa. Se on tuolla meripuistossa ollut rannalla kaverin kanssa. Nyt taisi olla kyllä ensimmäinen oikeesti lämmin päivä. Me istuttiin, kello on 20:10 ja istuttiin Nellan kanssa tuolla talon päässä keinussa. Ja siis siellä oli todella lämmin. Ihanaa. Ai että. Huomiselle se on luvannut 25 päivälle. Kelpaa. Ja hei vaan seuraavasta päivästä. Illalla vielä viimeisillä voimillani laitoin pyykit kodinhoitohuoneesta. Niin kyllä paljon mukava aamulla herätä, kun täällä ei ollut vastassa täydet pyykkitelineet. Ja aamulla ehkä jännitti tämän verran astua tuosta keittiöovesta ulos ja mennä katsoa, että onko sitä siitepölyä tullut lisää. Mutta nyt taisi kerrankin osua nappiin tai mun terassinpesu aika, nimittäin nyt näyttää siltä, että ei täällä tätä siitepölyä niin enää juurikaan oo. Siis ei joo. Yes. Vähän jännitti, kun mä tulin ulos, että vitsi, jos täällä on taas kaikki ihan siitepölyssä, mutta ei joo. Jei. Ihana terassi, siisti. Vitsi. Ihanan näköistä, kun ei ole joka nurkka keltaisena ja likaisena. Vai mitä Alma? Eikö ole ihanaa? Kukat vielä puuttuu. Tästä puuttuu kukat. Sitten tonne pöydälle kukkia. Sitten tonne pöydälle kukkia. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin minä täällä keittelen itselleni pastaa ja alan tässä lounaalle ja tähän päivään. Kiitos todella paljon, kun katsoit tänne vlogiin ja olit mukana taas yhdessä mun päivässä. Nähdään huomenna. Moikka!